Hei, olen Erkki Laitila ja kerron tässä nyt hyvin tärkeästä asiasta, yhteiskunnan vastaanottokyvystä. Otsikko on, että tappaako yhteiskunta parhaat ideat, kokemuksia systeemiajattelusta, sen edistämisestä ja valitettavasti on negatiivisia, jotka ei ole oikein asiat edennyt. Ja minkälainen ketjureaktio tässä voi olla, niin Suomen ja yhteiskunnan valtajärjestelmä vaikuttaa tietysti kaikkeen. Se perustuu rahaan ja kilpailu markkinataloudessa perustuu niukkuuteen, innotteluun ja rajoituksiin. Ja nämä asiat voi vaikuttaa sillä tavalla, että ne ehkä voi, nämä uudet ideat, mitä tarjotaan, niin vaikuttaa siihen valtajärjestelmään, joka tapauksessa niin henkilöihin, jotka on ideoita ottamassa vastaan. No niin, katsotaan, mitä tässä on saatu aikaan. Eli tiede ei ole, jos laitetaan tieteestä tutkimuksesta, niin tiede ei ole itsenäistä, varsinkaan tänään, koska kaikki yliopisto-uudistukset ja muut vaikuttanut raha ja valta johtaneet autonomian menetykseen korkeakouluissa ja kova kilpailu. Kilpailu mistä, siinäpä sitä voikin miettiä. Niin, meillä on joku tilanne, esitehtäjä, mitä pitäisi tutkia, se lähtökohta. Ja odotetaan, asetetaan käänteinen hypoteesi, että tutkimuksen dynamiikka saattaa toimia vähän niin kuin hullusti väärinpäin, jos se on tuottanut huonoja tuloksia. Ja jälkiehtona siinä voi olla synkkänevä kierre, että tappaako tiede oman missionsa, jos se ei pysty uudistumaan. Esiehdoissa täällä tietoa, että yhteiskunnan sisäinen ihanne on juuri sitä niukkuus. Resursseja on mahdollisimman vähän kuhunkin toimenpiteeseen ja kaikki mitataan yleensä rahassa. Ja valta saattaa keskittyä ja sitä kautta kontrolli ei toimi tarpeeksi hyvin. Tässä on näitä lähtötilanteita. Ja miten tämmöinen sairauslogiikka voi syntyä, niin tietysti raha voi sekoittaa. Jos raha hallitsee liikaa, niin totuus unohtuu ja mahdollisesti muutetaan sääntöjä sillä tavalla, että ne suosivat sitä rahaa vähän paremmin. Saadaan helpommin sitä rahaa ja jos tutkitaan jotain, niin saadaan helpommin opinnäytteitä läpi ja tutkimuksia nähdille. Ja sitä kautta voi ehkä syyllistyä väärinpeluuseen, jossa yhteisö hyväksyy sen väärinpeluun, jos se itse pääsee siihen jotenkin mukaan. Tavallaan koko yhteiskunta voi lähteä siihen mukaan. Tai sitten kansanedustajat lähtee mukaan, että palkitaan sitten yliopistoja sillä lailla, ja se välttämättä ei olekaan oikein. Mutta käytännössä tiede on tarkoitettu koko yhteiskunnan hyväksi. Ja nämä säännöt yhteiskunnassa, että ne tukee niitä heikoimpia, jotka muuten ei pysty siellä itse tarpeeksi ponnistelemaan. Ja sitten tasapuolinen tieto kansasta täytyisi olla. Eli tämä kolmio ja tämä kolmio on tavallaan samansisältöisiä, niillä on vähän eri sisällöt, mutta sama logiikka. Säännöt ja säännöt, yhteisöjä ja yhteisö, ketä koskee. Ja sitten se pääasia on siellä, onko se raha vai totuus ja tieteen tarkoitus. No niin, mihin tämä ketju voi johtaa, jos se hallitsemattomasti toimii? Voiko siitä tulla joku kauhutarina? Niin kuin massojen mieli, joka toimii niin kuin hysteria. Pahimmillaan se vaikuttaa kaikkiin tieteenaloihin, ja jos se vaikuttaa niin laajasti, niin jokaisen opiskelutavalla menee osittain hukkaan. Ja se voi synnyttää kamppailua pääomista, informaatiosta ja näin edelleen, jos siellä sääntöjä koko ajan ruksataan väärinpäin, ja sitten ei ole tarpeeksi oppositiota, joka vastustaisi huonoa kehitystä. No niin, tämä on semmoinen tietynlainen worst case-tapaus. Katsotaanpa sitten eteenpäin. No, mistä tämä, mikä tämä konteksti täällä on. Eli nyt mennään niin sanotusti Kondratjev, venäläinen tutkija, joka on kehittänyt tämmöisen teorian näistä aalloista, talouden aalloista, teollistumisesta eteenpäin. Ja siellä on aina ollut voimakas veturi täällä huipulla. Informaatioteknologia oli vuoden 2000 paikkeilla. Vielä veturina ja
tätä nykyistä tilannetta ei tiedetä, mikä siellä olisi, joka edistää. Ei ole varmuutta, mikä on se tärkeä asia. Sen takia elämme epävarmuuden aikaa. Ei ole semmoista, joka veisi tiedettä voimakkaasti eteenpäin. Terveys on kyllä joka tapauksessa on yksi tekijä niistä. No, mä kerron tässä omasta historiasta, miten mä oon saanut negatiivisia kokemuksia tutkimuksen puolelta. Mä olen tavallaan ollut 10 vuotta paitsiossa. Ja semmoinen mielikuva on tullut, että älä hitossa tee mitään. Eli kun on käynyt jossain yliopistossa niin, tai jossain, mä oon haastattelut 200 ihmistä suurin piirtein, niin jotenkin saanut semmoisen vaikutelman, että äläpäs teekään mitään, että sä et ole tarpeeksi tehnyt. Me ollaan tutkimushistoria tässä jonkun verran. Väitöksestä sain ennakkoarvio, että se on liian rohkea symbolinen analyysi. Ja se väärän sammutettu, kun mä lähdin tutkimaan ongelmanratkaisun tekniikkaa. Sekin oli tavallaan jo sosialisoitu, joku oli kaapannut sen aiheen käsittelyssä. Ja sitten itse alalla lähdin kehittämään tutkimaan tämän väitöksenkin perusteella, niin sitten tuntui, että eihän itse ala saa kehittää, kun Nokila varsinkin kävin esittelemässä hyviä ideoita. Ja systeemiajattelusta kun puhunut, niin tuli semmoinen mielikuva, että tämä on ajatusrikos, että siitä ei saa puhua. Siitä jotkut kuulemma tuntee ja jotkut taas ei tiedä mitään. Ja niin todella ristiriitaista. Ihmiset ei osaa joka tapauksessa keskustella systeemiajattelusta. Ollenkaan rationaalisesti. Ja viimeinen hanke 2016 lähtien on kehittänyt meta-yliopiston konseptia, että se parantaisi yliopistojen toimintamalleja, tavallaan antaisi esimerkkiä, että kuinka tiedettä pitäisi kehittää. Ja tämä sotii tietyllä tavalla vallitsevaa yhteiskuntajärjestelmää vastaan sen ihanteita vastaan, koska siellä on parempia ideoita. No niin, tässä on 5 kohtaa. Arvio, väärin sammutettu, kielto, ajatusrikos, tuomio. Tämmöisiä negatiivisia arvioita. Ensimmäinen, että emme tarvitse mitään semantiikkaa. Toinen, että tutkimus on muiden kuin sinun bisnestä. Kielto, ei itse ongelmia kannata ratkaista, koska siitä tulee softabisnekselle tuloja. Ja systeemiajattelu on kielletty, kun se on vaaraksi, että paljastaa systeemien virheitä. Ja vääristymät yhteiskunnassa ovat osoitus elittämme mahdista, eikä siitä kannata kajota. Tässä on käytetty vähän ironiaa, kun näitä kohtia on tässä tuotu esille. Ja tämmöinenkin johtopäätös voi olla, että tutkimusyhteisö toimii tämän takia. Ja ne henkilöt siellä tutkimusyhteisössä, että älä ota vastaan ideoita, älä keskustele mistään, aloita aina alusta niitä projekteja ja tutkimuksia. Pakene heti, kun voit keskustelua. Ja pelko on tuki, jolla on varmasti merkittävä motiivi. Jos ne löytää semmoisen henkilön, joka haluaa keskustella uudesta asiasta, niin heti karkuun. Ja Orwell on kirjassaan maininnut, että tietämättömyys on voimaa. Ja jos meillä on tämmöinen rappeutuva järjestelmä, esimerkiksi tiedekunta, joka ei halua tehdä enää mitään uutta, niin se on rappeutuva tiedekunta. Ja tietämättömyys on silloin voimaa, koska se pysyy hengissä vielä sen aikaa, sen ainakin nykyisen hankkeen ajan. Mutta jos se rupeaa keskustelemaan muiden kanssa, niin voi jollakin tulee hankalia tilanteita. No niin, siinä oli tämmöinen negatiivinen ketju. Ja yhteiskunta on täynnä rajoitteita. Lukenut viimeksi Zeitgeist-aiheisia kirjoja, niin sieltä niin kuin selvästi huomaa sen, että yhteiskunta ei ymmärrä kybernetiikan tietoa, vaikka se on nimenomaan yhteiskunnan perusteita kertovaa, eikä yhteiskunta ei tunnista sen omia resurssejaan. Se on vaan, se pysyy paikallaan. Siellä on ne valtava nykyiset rakenteet ja niitä ylläpidetään tyypillisesti, varsinkin länsimaissa. Ja niitä rajoitteita tulee sitten sitä kautta paljon, että pakkotahtisuutta tulee. Halutaan tehdä mahdollisimman nopeasti, esimerkiksi opiskelijat, nopeasti valmistumaan. Ja se tämmöistä bulimia oppimista, joka perustuu siihen, että unohdetaan edelleen ja sitten jatketaan uudestaan. Ja sitten sillä on autoritäärisyyttä. Henkilön pitää olla nöyrä, mutta systeemi on sitten vastaavasti tiukka. Ja rahan puute saattaa estää ideat, jos ei kuulu systeemiin, koska kaikki perustuu rahaan. Ja sitten tavallaan joutuu nöyrtymään sinne systeemin orjaksi tekemään sitä ja sitä epämiellyttävääkin ja turhaa hommaa. Johtuen tästä autoritaarisesta asenteesta. Ja siellä vahinko kiertää, että jos joku asia itsellä epäonnistuu, niin siitä ei välttämättä kerrota toiselle ja toinen tekee ne samat virheet.
tämä on semmoista tyypillistä hyvin lapsellista asiaa, mutta sitten jotain kuitenkin toteutuu. Ongelmia ei välttämättä ratkaista sitten, ei haluta ratkaista, ei pystytä ratkaisemaan, koska valtapitävät eivät ymmärrä tai halua reagoida. Suomessa ei ole tutkimuspolitiikkaa eikä käsitystä valtion menestystekijöistä, ei etsitä uusia paradigmoja ja keskustelua ei me harrasteta, niin kuin tuossa äsken tuli. Valtiolla ei ole tulevaisuuskuvaa, mutta omasta edusta kuitenkin pidetään kiinni. Sitten on erilaisia kriisejä kaikilla eri sektoreilla. Turvattomuutta löytyy, sotia jopa, sodan uhka saattaa lisääntyä. Ja rahaa kiertää sitten tyypillisesti näille rikkaille henkilöille, joilla on vähän rajoitteita, niin ne pystyvät vapaammin vaikkapa investoimaan ja vaurastumaan hyvin monella eri tavalla ja saavat korkoa korolle esille. Sitten tiede rappeutuu, jos sieltä ei, jos näitä rajoitteita on paljon, niin eihän sieltä päästä eteenpäin. Kukaan ei pääse oikeastaan eteenpäin sieltä Gordionin solmusta. Siksikin Suomen pitäisi ottaa mallia parhaista yrityksistä, joilla on tutkimuspuolikunnossa, tekevät kehitystä, tuotekehitystä, suunnittelua, ja niillä on oma visio käsitys tulevaisuudesta, Kone Oy ja Google ja tämän tyyppiset. Siellä olisi mainioita esimerkkejä valtiolle. Ja yhteiskunta taantuu, jos hallitus turvaa asemansa eikä ota riskejä, virkkomiehet pesaa hallitusta ja päinvastoin, ja tiedepuistot, hautumut kehittyvät oma ulkoasun pintaselauksen kehittelyyn. Jos siellä on jotain yrityshautomoja, niin ne hautuvat sitten rikastumista ja näin edelleen startupit. Ja yliopistot tehtailevat, eli sieltä valmistuu sellaisia henkilöitä, jotka saattaa olla niitä vahingonkierrättäjiä, jotka on oppinut jotain, ne on saanut gradunsa valmiiksi, sitten ne menee sinne työmarkkinoille ja tulos on mikä on, se voi olla synkkä. No niin, voiko yhteiskuntaa ymmärtää tieteen alalla ja onko sillä lailla tehty? On tosi tärkeitä kysymyksiä, että jos nykyisin ollaan liikaa niiden rajoitusten varassa. No, Zeitgeist on yksi tämmöinen tiedettä. Se pyrkii soveltamaan tiedettä systeemiajattelun avulla yhteiskuntaan. Ja nimenomaan, että se korostaa ihmisarvoa ja vapautta verrattuna apaattiseen todellisuuteen ja systeemisiin vääristymiin, mitä kaikki on. Kun ihmisiltä tavallaan voidaan riistää oikeudet, jos heillä ei ole tarpeeksi mahdollisuuksia kamppailla siellä systeemin sisällä. Ja tuo oman edun tavoittelu on niin kuin johtanut, itsekkyys on johtanut yhteiskunnassa paljon huonoon suuntaan. Tässä on kuvaus Zeitgeist-periaatteesta, tunnesysteemi. Sopii hyvin meta-elpiston aiheeseen. Ihmiset ajattelevat, että heillä olisi vapaa tilanne, mutta he käytännössä voivat olla tietynlaisissa orjuudessa tilanteessa. Heidän pitää ansaita, heidän pitää tehdä sitä ja tätä. Ja opiskelijatutkijan pitää tehdä asioita valmiiksi nopeasti ja näille. Meidän pitäisi olla sillä lailla, että voidaan uudistua, kierrättää, kehittyä, mutta vastaavasti monesti ollaan täällä apatiatilanteessa. Semmoinen on pelihenki. Zeitgeist. No, tiede ei toimi ideaalisesti. Läheskään ideaalisesti se ei ota vastaan henkilöitä, ideoita. Niin voisi puhua, että se on tietynlaista pseudotiedettä tai rajoitunutta vääristynyttä tiedettä. Ja se saa oppinsa sieltä talousjärjestelmästä. Puhutaanko sitä, se on kapitalismia, markkinataloutta, joka tapauksessa missä on se valta. Se on hyvä tuoda esille Pikkuprinssi-kirja, joka on tämmöinen filosofinen kirja, joka sopii myöskin lapsille. Et pienellä tähdellä tämä Pikkuprinssi siellä ihmettelee suurta maailmaa, joka näkyy siellä kaukana ja näin päin. Ja hän on pohdittanut, että lentokone on paljastanut meille maan todelliset kasvot. Ja käytännössä tarkoittaa, että tarvitaan joku väline, jolla päästään todellisuuden ulkopuolelle miettimään, että mistä oikeastaan onkaan kysymys. Ja kun tätä yhteiskuntaa katsoo, niin siellä raha on hyvä renki, mutta se on huono isäntä, jos se pääsee vaikuttamaan kaikkein eniten kaikkeen. Ja jos meillä on joku valta tyhjiä, niin siellä on aina tulijoita.
Eli vallasta ja rahasta yhteiskunnassa on todella paljon puhetta. Ja Einstein on sen todennut, että ihminen voi olla äärettömän typerä näissä suhteissa. On aina ollut. Tässä on muutama kommentti muutamalta professorilta. Yksi dosentti, systeemiprofessori, niin tavallaan ei ole mitenkään kertaakaan halunnut kunnolla systeemiajattelusta lähteä puhumaan, joka on minun mielestä aika hankala tilanne hänen kannaltaan, että ei halua yhtään kehittää omaa osastoa. Otin tämä toinen matematiikan professori tässä IT-tiedekunnassa toimiessaan, niin he tekevät niitä projekteja ja hankkeita, joista mä en ole koskaan ymmärtänyt, mitä tekevät, vaikka on siellä tiedekunnassa ollut pitkään. Sitten täällä on sitä taas tulevaisuuden tutkija, joka on tehnyt kirjan robottibisneksestä, ja siinä oli semmoinen, että bohemit pelastavat maailman, ja mä en yhtään ymmärrä, mitä hän sillä tarkoitti. Mutta siinä oli semmoinen näkökulma, että ihminen voi joutua alistumaan robottien edessä, joka sitten on erityisen huono systeemiajattelu, että ei pystytä nyt koneita pitämään aisoissa, vaan niin kuin ihmissukukuntaa uhkaisi tämmöinen kone. Ei anna ollenkaan luottamuksellista kuvaa näistä henkilöistä. No niin, tutkimusmaailmassa on tämmöinen negatiivinen periaate kuin Published Peris, ja se kuvastaa sitä, että kysymys on synkistä olosuhteista. Nämä henkilöt, jotka siellä toimii, ne ei halua kuulla mistään ulkopuolisesta. Niillä on vaan se oma nykyinen projekti, muutamia projekteja. Ne haluaa lähteä liideriksi kehittämään jotain uutta. Semmoista niistä niin kuin ei löydy. Tai jos löytyy, niin sitten se on tämmöinen taloudellinen projekti, joka on kovasti kilpailutettu, ja sinne pääsee vaan sitten tietystä systeemistä mukaan. Ja tämä on todella erittäin negatiivinen tämmöinen Published Peris-hanke. Tutkimuksen pitäisi olla avointa, semmoista verkostoituvaa, jonne voi sitten lähteä eri tavalla, eri resursseilla tekemään yhteiskuntaa kehittävää työtä. Ja IT-alalla on sitten vastavallaisia valtajärjestelmiä, sillä puhutaan kovasta bisneksestä, ja ei siellä halua keskustella systeemiajattelusta, olen sen todennut. Ja opetuspuolella Suomessa on valtavasti erilaisia koulutuslaitoksia, niin ei siellä osata keskustella systeemiajattelusta mitään. Ja sitten nämä yhteiskunnan tiedepuistot, tutkimusorganisaatiot, tekesit ja muut, niin niillä on taas omat valtajärjestelmässä, jotka ei halua miettiä tavallaan uusia avauksia ollenkaan. Ja näin tämmöisten kokemusten jälkeen mä oon lakannut olemasta tutkija, insinööri-ihminen, vuoron perään erilaisia ammatteja. Olen lakannut olemasta. Tavallaan Orwellin kirjassa puhutaan haihduttamisesta, että se on henkilö, joka ei kelpaa mihinkään, hänet haihdutetaan pois näkymättömiin. Ja sitten Suomessa on ikärasismia ja muita tämmöisiä rajoitteiden perään, mistä äsken ei vielä ollut puhettakaan. Niin ei kelpaa yrityksille, ei kelpaa yliopistolle. Tämmöinen yleksyminen on luontaista länsimaiselle kulttuurille, sitä ei kannata henkilökohtaisesti ottaa. Kulttuuri pyrkii kilpailuttamaan, se pyrkii niukkuuteen. Rajoitteita on kaikilla tavalla. Ja sitä kautta kuitenkin pakotetaan, että sinun pitäisi ansaita, sinun pitäisi pystyä maksamaan vuokra ja näin edelleen. Ja kuitenkin ajetaan ulkopuolelle. Eli sosiaalituotko siellä on sitten se, jonka varassa tulee elää. Se ei kuulosta yhteiskunnan kannalta kovin vieraanvaraisilta. No, joka tapauksessa mä olen astunut ulos tästä systeemistä, katsellut sieltä lentokoneen tasolta, helikopteritasolta, minkälainen yhteiskunta on, ja tehnyt erään maailman kaikkia aikojen merkittävimmän kartoituksen, mitä yhteiskuntasysteemin näkökulmasta on, reilun vuoden aikana, huolimatta tämmöisestä paitsioasemasta. Syntyi kaikki aikaa havainnollisin videoaineistosysteemiajattelusta, jossa 100 malleja, yli 100 videota, ja tämä aineisto sopisi kaikille mahdollisille koulutustasoille peruskoulusta lähtien.
tietyllä tavalla modifioituna jopa huippututkimusyksiköille kehittää vaikkapa tutkimusmetodeita, metodiikkoja. Ja kun mulle sanottiin täällä, että ei tuossa tee mitään, niin mä halusinkin tehdä päinvastoin, eli halusin korjata, suunnitella tavallaan kaiken koko yhteiskunnan uudelleen näillä malleilla. Ja täältä löytyy erittäin vankkaa tiedettä, niin vankkaa kuin yleensä voi olla, kybernetiikkaa, systeemiajattelua, systeemiteoriaa, IT-alan perusteita, ja mä oon tehnyt kriittistä analyysiä IT-alalle, esimerkiksi linjaa ja näin edelleen, tämmöisiä menetelmiä on arvioinut, on kirjoittanut kirjoja ja luonut tämmöiseen avoimen foorumiin, jossa internetissä on keskusteluryhmiä vastaavia. Tämä perustuu muun muassa mentaaleihin malleihin, systeemiseen ontologiaan, perustuu mun väitökseen hyvin pitkälti, että teoria täällä taustalla, puhutaan metakognitiosta, joka on yleisestikin tunnettu asia. Siihen liittyy kognitiivisia arkkitehtuureita, että miten ajattelu yleensä toimii, miten ongelmanratkaisu toimii. Ja näin voi tarkastella esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalvelukriisiä, tai sitä hanketta, Kreikan kriisiä, Ukrainan kriisiä ja näin edelleen, Brexitia, niin kuin olen tehnytkin. Ja taas on valtuu kaikkeen mahdolliseen ongelmanratkaisuun tämä periaate, mikä tässä taustalla nyt näissä pikukuvissa on. Ja nyt kun meillä on tämmöinen menetelmä, metodiikka, jolla voi käsitellä mitä tahansa, mistä tahansa tiedekunnassa. Että jos yliopisto olisikin viisas eikä semmoinen kankea ja tyhmä, että se ei hyväksy ideoita, jos se olisikin mahdollisimman viisas, niin sillä on paljonko yliopisto tuottaisi, jos ne kaikki halukkaat lähtisi yhdessä kehittämään yhteiskuntaa, jos siellä on jossain tiedekunnassa vaikka 100 henkilöä, toisessa tiedekunnassa 100, niin keskenään lähtisivät miettimään, että miten saisi mahdollisimman hyvin synergiaa. Sehän muuttaisi koko yliopistojärjestelmä heti erinäköiseksi. Ja näitä yhdistymistapoja on, jos meillä on erilaisia henkilöitä ja vähän eri ammateilla, niin ne muodostavat kohesiota. Se on 8 eri ammattia tai roolia, millä eri ihmiset voi keskenään parantaa toistensa osaamista, tilojohtaja, suunnannäyttäjä, koordinaattori ja näin edelleen. Sinänsä kohtalaisen tuttuja aiheita. Mutta tämä olisi se, että jos osattaisiin systeemiajattelua, niin pystyttäisiin tämä kohesio, henkilöiden välisen vuorovaikutus nostamaan monen potenssiin verrattuna siihen nykyisin, kun ei oikeastaan haluta keskustella ollenkaan. Ja mä henkilökohtaisesti voisin opettaa esimerkiksi 1000 hyvää systeemiajattelua ajattelijan vuodessa helposti kurssittamalla. Ja jokainen, jos opettaisi edelleen 100 henkilöä, niin saataisiin 100 000 systeemiajattelijaa kehitettyä muutamassa vuodessa. Jolloin mitä vaikutuksia sillä olisi? Suomen koko yksi ikäluokka porras, päättävä porras, niin se ajanmukaistuisi, kommunikointitaidossa paranisi, muuttaisi kiistelystä rationaalisempaan ajatteluun, politiikka paranisi, kestävä kehitys ja logistiikka tehostus. Ja tiede lähtisi vielä kehittymään. Eli se muuttaisi järjestettävällä tavalla positiivisesti eteenpäin koko Suomea, jos tämmöinen hanke pääsisi etenemään. Eikä meillä olisi tietynlainen metodiikka, jolla voidaan pureksia mitä tahansa ongelmaa, koska tahansa, kenen kanssa tahansa. No sitten, minkälainen yhteysresepti tästä tulee koko yhteiskunnan kannalta, niin kaikki alkaa huomioida tarpeet, resurssit ja järjestelmät, uusi tiede, avoimuus ja näin edelleen. Systeeminen käsitys kaikesta ja erityisesti sitten vielä, että mikä on mikäkin tarkoitus ja identiteetti. Minkälainen tulevaisuuskuva millekin systeemille pitäisi olla. Ja näin tavallaan päästään yhteiskunnan arvoista, yhteiskunnan kautta teknologiaa, mutta ei heti, niin kuin tämä robottiprofessori sanoi, että, tai dosentti sanoi, että robotit uhkaa ihmistä, vaan ihmiset huolehtii siitä, että yhteiskunta tulee kuntoon ja sitten siellä on ne vastaavat teknologiat ja laitteet. Minulle on tavallaan lentokone tämä systeemiajattelun tutkimus ja meta-yliopistoprojekti opettanut, että mitkä on yhteiskunnan todelliset kasvot. Ja nämä ajattelisi, että hallituksen pitäisi
toimia sillä tavalla, että semmoiset stabiilit ministeriöt, jotka ei kehitä tulevaisuutta, yhdistettäisiin, niitä yhdistetään, niiden painoarvoa vähennettäisiin reilusti, koska ei mitään uutta saa aikaan. Niin se valtataistelukin siellä siitä vähenisi. Ja sitten siirretään pääpaino tulevaisuuteen, jolla olisi tiedon ja teknologian ministeriö, kuten parhaassa yrityksessä on organisointi. Ja tiede alkaisi antamaan eväitä yhteiskunnan kehittymiselle. Päästäisiin niistä rajoitteista ja puhumattomuudesta ja uppiniskaisuudesta, mikä tämä sulkeutuminen on aivan käsittämätöntä Suomessakin. Avoimesta luottamuksesta pitäisi tulla kaiken perusta. Ja tiede pitäisi muuttaa uuteen muotoon Science 2. Monialainen ajattelu lisääntys, mikä on systeemiajattelun erikoisansioita. Science 2 on jo kehittymässä kansainvälisesti, laittaa siihen mukaan. Tässä kybernetiikka antaisi alkusävelet organisoinnille, yrityksille, organisaatioille, ja systeemiajattelu olisi työkalu kehittää ratkaisuja. Saataisiin aikaan malleja yhteiskunnasta, josta voi sitten valita sen parhaan. Tämä on kirja, mun kirjakansi, että yhteiskunnan kehittymisen perusteet. Yksi näistä kybernetiikan hienoista malleista on viable system, eli kelpoinen systeemi. Ja siinä on periaatteita, kuinka yhdistää organisaatioita, informaatioteknologiaa, digitalisaatiota. Ja sillä voi lähteä ihan karkeasta mallista, jossa on johto, organisointi ja sitten se ympäristö. Ja täällä keskipallukassa on se varsinainen tuotanto, ja johto tarkoittaa, että riippuen siitä, mitä tehdään, vaikka tutkimusta tietyllä alalla, niin siellä on se johto, jolla on se tulevaisuuden kuva ja oma identiteetti tarkkaa, että mistä on kysymys. Siinä on the viable system -malli korkeammalla tasolla ja tarkemmalla tasolla tässä. Tarkoitus on vitonen, ympäristö, ulkopuolinen ympäristö, tulevaisuus on nelonen, ja tällä sitten se homma saadaan toimimaan. Tämmöisiä yksinkertaisia periaatemalleja pitäisi pystyä suosimaan joka puolella Suomessa, esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistuksessa. Ja sitten tämä avoimuus-luottamusosasto täällä, miten sitä kehittää. Tässä on Richard Barrettin malli, jossa on 7 tasoa, ja pitäisi päästä tästä jatkuvasta kilpailusta kohti jatkuvaa uudistumista, niin tämä koheesiota kohti, jotta yhteiskunta lähtisi palvelemaan ilman pakkoa, ilman kyykyttämistä. No, tässä on sitten syntynyt laaja aineisto yhteiskunnan menetelmiä, malleja jo valmiiksi. Se on ehkä merkittävin yhteiskunnan tämmöinen koottu käsitys tulevaisuudesta. Ja sitten tänä päivänä käsitys yhteiskunnasta, sen tulevaisuudesta, on erityisen hatara johtuen tästä Kondratieffin mallista, että me ei ole mitään sellaista talouden veturia kävisi eteenpäin. Ja on aihetta ihmetellä, miksi yhteiskunta ei ole oppinut oppimaan toisillaan tieteestä, netistä, kumppanuksista, vaan ihmiset on niin siloutuneita. Ne ei osaa työasioista keskustella monialaisesti. Tämä malli olisi tietty yksi periaate, jolla systeemiajatteluakin voisi edistää. Joka täällä on henkilö, joka lähtee vetämään, ja hän pääsee näitä kerroksia eteenpäin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja hän saa mukaan semmoisia elimiä yhteiskunnassa, jotka tukee, antaako ne rahoitusta, mutta kaikenlaista tukea, että homma pääsee eteenpäin asiallisesti. Tästä tulee tämmöinen johtajuussysteemi jokaiselle hienolle uudelle asialle, kuten systeemiajattelu ja kaikki muut hienot ideat, mitä nyt yhteiskunnasta löytyy. Tämä onkin Zeitgeistin peruskuva, jossa puhutaan vapaudesta, ja orjuttaminen on se vastakohta. Sitten apatian vastakohta on tämmöinen innostuminen ja kehittyminen. Sitä pitää löytää se oma reitti. Metaalipiston videoita on todella yli 100 kappaletta, ja kirjoja löytyy 2 kappaletta. Näistä olisi hyvä lähteä kehittämään koko Suomea. Ja vielä tästä Zeitgeist-ideasta, niin siinä lähdetään resurssipohjaisesta taloudesta, resurssipohjaisesta optimoinnista,
niistä ihmisistä tarpeesta liikkeelle, eikä siitä valtaa pitävästä jostain ministeriöstä tai jostain hallitusrakenteesta, jostain tekesi organisaatiosta tai Euroopan rahoitusjärjestelmästä, vaan ihmisistä tarpeista. Ja se on nyt parempi periaate kuin makrotalousteoriat, jotka lähtevät siitä numeropuolesta, niin se sekaantuvat niihin numeroihin, ja sitten niiden malleihin tulee sumatta samatta, ja ne ei välttämättä toimi sitten ollenkaan. No, tämän tyyppinen esitys on tämä, että torppaako yhteiskunta parhaat ideat? Pahalta näyttää, että se torppaa, mutta me voidaan tehdä aika sen eteen paljon töitä, että se tulevaisuudessa avautuu ja päästään kunnolla kehittämään kokonaisuutta meidän kaikkien parhaaksi. Kiitoksia mielenkiinnosta, tervetuloa jatkossakin katsomaan Meta-yliopiston videoita. Moi!